Bailin kautta tullaan ja Real Madrid ei ole tässä hetkeen taas hyökännyt. Nyt Benzema, loistava liike! Cristiano Ronaldo! Peli on 1-1! 31 minuuttia ja Cristiano Ronaldo ja maaginen Karim Benzemaan kantapääjättö! Nyt lähtee Messi valtiin ja nyt on Messillä paikka hoi, kun on lähellä! Lionel Messi pääsee mielipaikalleen käyttämään vasenta jalkaansa ja yleensä tässä vaiheessa tietää, että nyt heiluvat verkot ja kohtaavat kirpun kädet kohti taivasta. Eivät tällä kertaa.